Todellakin täällä kaikennäköisiä ihan asiallisia alustuksia on, mutta seikkoja, joita ei voi sanoa, että nämä on tullut enemmänkin tältä niin sanottu ylämykseltä kuin eli ruohonjuuritasolta. Eli kaipaisin näitä meidän kansanedustajiltakin palaamista sinne niin sanottujen ihmisten pariin, että kuuntelemaan. Jotka eivät ole todellakaan mihinkään huomioon sitoutuneita, niin tarkoitan sitä, että kun keskustellaan esimerkiksi työttömyydestä, mitä tohtorilla on 20% tällä hetkellä. Tässä salissa ei kukaan ottanut työttömyyttä vakavasti, joka on tämän hetken suuri meidän pienissä maakunnissa, niin suuri uhka. Kunnassa verotulot häviää, valtion pakottaa niin sanotusti kuntaliitoksia. Tämä tarkoitus on, että näitä pakkoliitoksia, mutta tämä taloudellisesti tehdään. Ja sitten vielä sitä voi sanoa, kun lukee laissa 20 000 on se raja. Keski-Karjala, joka ei ole tänä päivänä olemassa, se on Kiteensopi ja Tohmeri ja tuo Rääkkylä, niin eihän se ikinä tule tavoittamaan 20 000 asukasta. 3 erittäin vaikeasti toimeen tulevia tällä hetkellä kuntia, jos ne ylitetään, niin mitä sitten? Ollaan seuraavana neuvottelemassa Joensuun kanssa, päästäänkö Joensuun. Meidän Tohmerilla on kuitenkin tällä hetkellä työssäkäyntialue on lähes pääsääntöisesti kohta Joensuun. Niin tätä ei oteta missään vaiheessa huomioon. On etukäteen meidän kansanedustajat on tehneet ja nämä päätökset, että nämä alueen rajat on tehty jo. Niitä ei murreta. Eli on olemassa Pohjois-Karjalassa, Ylä-Karjalaa, Keski-Karjalaa ja Joensuun seudulla. Että minusta tämä on nyt vähän liian ettei häteitystä tehty, että onhan täällä muutakin olemassa. Tämä työttömyyden hallituksen minusta tämä on yksi tärkeä tekijä, että pystytään tämä työttömyys. Ne on samanlainen marraskuussa ollut pakkolomalla ihan toisen työttömyyden yleensä suuremmaksi uhkaksi, mitä tässä kuntilohen taloudessa on. Niin siihen pitäisi meidän pyrkiä, että pystyttäisiin, ja ennen kaikkea tämä nuorisotyöttömyys. Nuorisotakuu on hyvä asia, ja joka saataisiin kuntiloissa vaan, mutta millä rahalla ne kunnat pitää tällä hetkellä, jos ei valtio todellakin tule siihen mukaan. Se on pakosanoilemaa asiaa. Ja tuosta maan hallituksesta, että kyllä siellä tuolla on erittäin hyvä kuva siellä, että siellä on Nuopion ympärillä ne porukilla. Mikä haittaa se kokoomuslainen oikein, jolla oli kaikki ne makkarat siinä tipussa, muita ei. Että näinhän tässä on käynyt täydellisesti tässä hallitustyöskentelyssä, että siellä on kokoomuksella ne makkarat, joilla ei ole muilla kenelläkään. Ja se kuunnellaan mitään sanella. Ja voi sanoa, että kun kuunnellaan tuolla, että onko meidän tuettavaa jotain Kyprosta tai Reikkaa tai kun meillä on omasta takaa näitä työttömiä, niin päivittäin voi sanoa istutella kuuntelemassa niitä valehtelulupien juttuja, että miten mennään. Ja sieltä saa erittäin hyviä vaihtoehtoja, mutta se, että myös pitäisi tulla päättäjille mennä asialle. Mutta viimeisen ajan on piirien yhdistymisestä ja seuraavasta piirihallituksesta. Että nyt kun voi sanoa, että kun matkat pitenee, niin hyvät ihmiset, ottakaa ja valitkaa niitä ihmisiä, jotka sitoutuvat siihen, että ne joutuu matkustamaan. Jos kahotta nyt tämän päivän viime vuodelta tämä toimintakertomusta, niin minusta se ei ole sitoutumassa, jos sillä piirikokouksessa käydään 4 tai 5 vuodesta, että valitkaa sinne sitten tulevaisuudessa semmoisia ihmisiä, jotka haluavat olla ja sitoutuvat siihen tehtävään, koska demokratia ja sosiaalidemokraattinen puolue ei tästä mihinkään hävi. Se on täysin heidän luomaan kuvitelma, että me ollaan huomioidaan porukasta oltu sitä hajottamista. Ei ikinä. Kiitos.